En. Enhän muuta mä tahdokkaan kuin laulaa. Laulaa. Niin. Laulaa. Laulut mun helkkivät rinnassaan ja pyrkivät pitkin kaulaa. Minkä voin minä sille, jos maailma vai mulle se virsinä helkkää, jos rytmejä on ilot ihmisten ja surut on sointua pelkkää. Minkä mä voin, jos elämä tää vain mulle on suuri runo, johon saimme meidän luojalta langat vaan ja luojalta käskyn. Puno. Me punomme. Kehdosta hautahan. Punomme, puramme jälleen, kunis kuolema laulumme katkaisee. Sen viemme me virittäjälleen. Kuka viepi viisahan päätelmän, kuka piirteli pilkkataulun. Kenen pivos on pieniä runoja vaan, kenen kädessä sankarilaulu. Mutta olkoon se tunnelma vaan, kompa vaan, tai miehen mietelmä syvä. Runot kaikki luojalle kelpaavat, jos runo on muuten hyvä. Ei huolihan siitä, jos jossain ei yhtynyt tahto ja voima, kun tahto vaan oli oikea. Aatteen aateloima. Eikä haittaa, jos joskus kompastuit se riimien kiviin. Kun loppu se oikein sointuvi vaan, ei kulje hän rivistä riviin. Oi auttaas luojani sointumaan mun lauluni loppu hyvin. Auttaas yhtenä heilumaan mun lauluni latva ja tyvi. Me punomme. Kehdosta hautahan. Kuin kauan? Tiedämme emme. Siis ainois paras sointunsa sommittaa, kun olisi se viimeisemme. Mut runon hyvän, jos mistä sen katkaisee, niin runo on sentään runo. Niin ystävä, aina sä yhdeks puuks, ne sielusi säikehet puno. Enhän muuta mä tahdokkaan, kuin laulaa, niin laulaa. Laulaa.